Tällä kertaa aletaan varmaan laittaa tämä pumppu takas paikalleen ja katsella noita viiksiä vähäsen. En tiedä, että johtuiko se vilikun toimimattomuus siitä, että mulla ei ollut tuo hätävilikun katkaisija paikallaan tuossa autossa ollenkaan. Mietin, että menneekö se sen kautta se sähkö noihin vai ei, mutta minä nyt kokkeilen tuossa aluksi, että toimiiko se, jos minä panen tuon hätävilikun katkaisimen paikalleen nuo vilikut. Jos se toimii, niin sitten me ollaan selvillä vesillä tuon kytkysysteemin kanssa tuon viiksihärrilin kanssa. Mutta katsotaan sitten sekin, että mitä kaikkea minun piti tehdä siihen, tai pitää tehdä siihen, että se sopii tuonne. Mutta aletaan nyt ensiksi varmaan laittaa tämä takaisin tuonne autoon. Tää pitää pikkusen varmaan siistiä tuosta. Mulla meni vähän maalia tuonne, niin varmaan pitää pikkusen sliipata maalia pois varmaan täältäkin, että se tulee varmasti tiivis sitten, kun se nyt lyön takaisin tuohon. Mutta ei siinä. Lähdetään katselemaan, saadaanko tuonne paikalle ja mitä niiden vilikkuviksien kanssa käypi. No niin, nyt on katkaisija takaisin paikallaan tuolla ja kun tätä painaa, niin meillä alkaa vilikut vilikkasemaan ihan normaalisti. Tai normaalisti mulla on takalamput irti, niin se vilikkuu nytten tosi nopeasti. Ja katsotaanpas toimiiko nuo. Elikkä vilikkuviiksekin toimii. Sitä en nyt tiedä, että johtuuko se tuosta, että se alkaa tuo rele vaan tärisemään tuolla, kun mulla ei ole noita lamppuja tuolla takana tosiaan paikallaan, niin se voi olla siitä. Joo, eli tuo voidaan nyt periaatteessa laittaa tuonne pysyvästi olemaan, niin aletaan nyt kuitenkin ensiksi laittaa se pumppu paikalleen tuonne autoon. Pumppu on nyt paikallaan siellä ja toivottavasti se nyt pitää. Sen näkee vasta sitten, kun käynnistetään tuo auto ja käydään sillä vähän ajamassakin jopa. Tuonne minä olen laittanut kans uuden tiivisteen tuonne, mihinkä menee tuonne tehostajalle tai tuonne rajetango vai mikä tuo nyt on rajetangolle, että menee tuo öljyletku. Niin se vuoti sieltäkin, minä laitoin sinne kans uudet tiivisteet. Ja minä olen tosiaan tähän vaihtanut tuon uuden kulman tai lähön kulman, ja nyt tuo alipaineletku tuonne tehostajalle menee tuolta alakautta tonne noin, ja se on paljon parempi kuin mitä se oli tästä päältä. Vieläkin se on vähän semmoinen kötöstys, mutta se saa nyt olla. Toivottavasti tämä vaan pitää, tämä ei ole mikään kauhan, kuten näkyy, se heiluu aika lailla. Mutta se saa nyt olla, sitä jumpataan sitten jossain välissä lisää. Mutta nyt sitä vilkkuviiksi hommaa. Viikset on tosiaan nyt siinä jo kiinni vähäsen, ja tässähän on isompi tämä reikä, mitä olemassa on alkuperäisessä, niin me on joutunut tekemään tänne tämmöisen adapterin. Lähdepä nyt irti sieltä. Tätä ei nyt ehkä kannattaisi ottaa irti täältä, mutta otetaan nyt silti. Tämä on 2 millin alumiinipeltiä tai levyä vaan, ja niin olen tämän taitellut tämmöiseksi ympyräksi, ja tuonne lyönyt tuommoiset parit nastat, että se lukittuu noihin olemassa oleviin tämmöisiin, mitä nämä nyt on. Koska siinä alkuperäisessäkin on minun mielestä, taisi olla jonkunlainen nasta tuolla sisällä. Mutta tämä menee nyt tänne. Op. Noin, se on siinä hyvin paikallaan. Ja sitten kun se tällä kiristellään tuonne, ja täällä on itse asiassa tuolla, en tiedä näkee sitä kameraan kauhean hyvin, tuolla on tuommoinen, mikä pitää tavallaan sen paikallaan, niin se menee tuohon keskelle ja se ei pääse pyörähtelemään sitten siitä mihinkään. Eipä siinä. Nämä johot pitäisi nyt vaan sitten, tietenkin tuo vanha tyytin katkaisija otetaan pois. Ja nämä johot kääritään nyt, minä varmaan käärin siihen samaan, mitä minä laitoin tuonne noihin tulpajohtoihinkin. Ei tulpajohtoihin, kun suihkujohtoihin laitoin, niin me varmaan sitä samaa käärin näihin nyt ja teippailen tai ylipäätään laitan sen kiinni.
Mutta ei siinä, pannaan tämä nyt paikalleen ja varmaan sitten aletaan panemaan ja rattia paikalleen ja kuorta tähän paikalle. No niin, se viiksihärdelli on nyt siinä kiinni, pysyy varmasti, ei tarvitse siitä huolehtia, mutta nyt kun mulla on tähän uudet nämä muovit, koska siinä vanhassahan ei ole tätä keskiötä ollenkaan, niin näiden kanssa on pikkusen pelaamista. Täältä ylhäällä se tulee normaalisti, täällä on semmoiset hakaset, jotka tulee tuonne kiinni, ja tässä ei ole ollenkaan. Tämä on Capriosta, jostain mallista olemassa nämä muovit, niin minun täytyy nyt tehdä sitten sillä lailla, että minä laitan tuonne vaan 2-puoliteipin. Sitten siinä vaiheessa, kun minä olen käyttänyt tuon mittarin pois, minä menisin vaihtaa tuon näytön tuohon vielä, mutta se on tilauksessa vielä, niin se ei ole tullut, niin minun täytyy nyt jättää tämä vielä sillä lailla hollille. Se tulee tuolta vaan 2 ruuvilla nyt kiinni, tämä alaosa, ja tämä alaosa taas menee tähän yläosaan kiinni, niin toivon nyt, että se pysyy siinä suht kuitenkin hyvin. Se pikkusen ehkä täräsee siinä, mutta se ei haittaa mitään. Sitten lopullinen kiinnitys, kun tehdään, niin minä panen tuonne vaan taakse tuohon noin 2-puoliteipin, niin se ottaa sen verran kiinni tämä, että se pysyy sitten siinä. Mutta niin, että tosiaan tätä piti tuoda niin tänne käsin enämpi, mitä no se alkuperäinen on, jotta se painaa tämä ratti. Täällä on tämä tappi, mikä estää tätä pyörimästä tätä systeemiä. En tiedä miksikä se on. Ilmeisesti tässä on joku keskitysjuttu olemassa, mutta tuo pitää kuitenkin painaa pohjaa, että tämä alkaa pyöriin. Ja niin, että se ratti tulee kuitenkin kiinni tähän, niin joutuu vähän tuomaan tätä viiksiyksikköä niin enää tänne ulos käsin, mitä normaalisti. Ja sen takia se ei mene ihan minun mielestä kiinni tuo yläosakaan. Eli siihen jääpi semmoinen ihan millirako, mutta se ei haittaa mitään. Hei siinä. Nyt voisi periaatteessa laittaa tämän homman tehdä sillä lailla, että pannee tämän tyytin nytten täältä tulemaan. Mulla on tänne se jossakin se johto, mikä tulee tänne näin kiinni. Ja sitten tuohon rattiin on olemassa kans jossain hässäkkä. Se taitaa olla tuossa, mikä tulee tonne noin kiinni. Ja tästä otetaan nyt vain yksi johto sitten tyyttiä varten, joka tulee tätä kautta sitten ratille. Mutta ei siinä. Ratti on nyt paikallaan ja tyytti pelaa. Ja muovikki on paikallaan jo. Tämä on pikkusen heiluva vielä, mutta se täytyy korjata sitten, kun käytetään tuon mittarikin vielä pois. Panna se 2-puoliteippi tuonne, niin se on sitten hyvä. Mutta ei siinä. Täytyy vissiin vähän siivota jälkiä pois kuitenkin tästä jossakin vaiheessa.
Tällä kertaa taas lopetellaan tähän. Saatiin nyt ratti asennettua ja tuntuu pelaavan ihan hyvin. Tyytti saatiin pelaamaan ja ratin muovit on paikallaan. Ne on ainakin nyt sillä testattuna paikallaan ja viikset pelaa ja kaikki on sen puolesta nyt ok. Joten taas ollaan lähempänä katsastusvalmiutta. Ja nyt voitaisiin oikeastaan käydä testaamassa, mutta silloin on niin hirveä saa, että minä en edes kehtaa lähteä ajamaan sinne ulos. Joten täytyy odotella sitten hetkeä parempaa. Minä varmaan seuraavaksi laittaa nuo mittarit tähän keskikonsolisysteemiin, eli noihin venttiilien kohdalle. Mä oon tuolla yhden jo testannut, miten se toimii ja tuntuu menemään ihan hyvin. Mutta ei siinä, katsotaan sitten sitä seuraavalla kerralla. Mutta mitä tämä rattimakso? Tämä oli 116 ja 31 posteineen, päkeineen, kaikkineen. Sitten nuo rattimuovit, minä nyt en muista, että kumpi oli kumpi, tai kumpi maksoi kumman verran. Eli toinen muovi oli 33 ja 68 ja toinen oli 32 ja 27. Joten yhteissummaksi tulee 182 ja 36. Ja mitä se tekee sitten yhteissummaksi? Kokonaissumma on siis 618 euroa. Ja sen verran ollaan nyt laitettu rahaa kiinni tähän autoon. Mutta ei siinä. Varmaan seuraavalla kerralla tosiaan jatketaan niiden mittarisysteemeiden kanssa. Ja tältä kertaa sanotaan taas morjens. Kyllä.